ensimmäinen ympäristö, johon Kuhmossa tultiin soittamaan, oli koulut ja kirkko. Mutta festivaalihan kehittyy, vaatimustaso, yleisön vaatimustaso, muusikoiden vaatimustaso ja erityisesti musiikin vaatimustaso nousi. Ja niinpä sitten todettiin, että jos vain on mahdollista, niin täytyy saada konserttisali, jossa on se kamari, jossa sitä kamarimusiikkia voidaan soittaa, niin että se on parhaiten edukseen. Ja tänne se sitten tehtiin niin, että se vuonna 1993 avattiin. Ja sitten osui oma tilanteeni sellaiseksi, että saatoin hakea sitä työtä ja arvelin, että jospa minä siinä pärjään ja ainakin Kuhmoon kannattaa lähteä, vaikka sais korvilleenkin. Ainahan sitä sanotaan, että sekö 2 viikkoa täällä nyt sitten on jotain ja sitten mitäs talossa sitten tapahtuu. No talossahan tapahtuu vaikka mitä. Me saimme kevyen musiikin taiteilijoita, he olivat kiinnostuneita uudesta estraadista ja mieltyivät siihen kovasti. Me saimme teatterivierailuja, koska meidän näyttämö sopi hyvin teatteriesityksille ja laajoillekin jutuille, tanssijutuille ja muille. Ja saimme sen verran, kun nyt paikkakunta pystyi nielemään. Joskus aina näkee sellaisen asenteen keskusteluissa, että on semmoinen iso kakku ja sitten siihen pannaan se kulttuurin kirsikka pannaan päälle. Mutta se ei ole näin, vaan kulttuuri on se ruisleipä, jonka varassa kansakunta elää ja säilyttää identiteettinsä. Ja tämä tietysti on sitten pienennettävissä tälle paikkakunnalle myös, että ollaan vaan reilusti ylpeitä tästä. Ei ole niin paljon asioita. Meillä on karhuja, meillä on luontoa, meillä on koskia, meillä on vaikka mitä. Mutta kyllä kamarimusiikki on se, jossa Kuhmo on ainutlaatuisen edellä naapureitansa. Olemme olleet valtavan tyytyväisiä siihen, miten se talo on tehty. Ja ennen muuta voimme luottaa, että ei niitä uusiakaan tarpeita niin keksitä, etteikö vielä 200 vuoden päästä talo näiltä osiltansa olisi aivan palvelukelpoinen sille, mitä on tarvitsisi.